Mua käy aina vituttaa, kun vahingossa menee kortsu päälle. Vahingossa laittaa kun. Ai perkele, taas se tapahtuu. Trolli! Trolli! Missä? Tossa! Sillähän on asennetta. Oh fuck, se on nopea. Oh fuck. Oh fuck. Vittu se tulee lyömään sut. Oh fuck! Oh no! Oh no! I don't like this. I don't like this game. Apua! I don't like this game anymore. Stamina. Oh, juokse. Run, boy! Jussi! Mä ammun sitä, mä autan koko ajan. Se ei välitä. Ei mun pelottava! Perkele! Oi vittu, nyt se on tuolla mihin korin suuntaan. Vittu, mä menen pistää teidän talon paskaksi. Ei se tule. Tuleeko? No se on tos talon takana. Toskana. Oh fuck. Säpä ohi koko ajan. Voi perkele. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh no. Tää on ohi koko ajan. Oh no. Näkis saatana. Tui vittu, kun meni lähelle. Oi. Mä jo repisun Esari irti ja käy tästä hattuna. I'm gonna rip off your foreskin and wear it as a hat. Oh my god. Antti. Mä yritän, mut kun mä ammun koko ajan ohi. Antti, terve. Oh my god. Antti. Tapasin! Eikö se on roma? Oi se kuolee ihan just. Hei! Oh my god. Karvanen persi sillä. Oh my god. Hyi. Olipas pelota. Kolikeita. I'm the troll boy, I ate his power.